No niin, päivää. Meillä olisi täällä Sastamalassa niin semmonen 154 pihakiveystä, betonikiveä, joka on paikoin sammaloitunutta ja enemmän ja paikoin vähemmän. Ja täällä talon pohjoispuolella sitä sammaloitumista on luontaisesti enemmän. Sitä on talon vierellä ja sitä on tuolla muurin juurella aika reippaasti. Mä pyytäisin nyt tarjousta tämän putsauksesta, pesusta ja huuhtelusta ja joku sammaleen estoaine tänne varmasti olisi hyvä laittaa, ja sitten tietysti pesun jälkeen täytyy uudelleen saumata vähän noita kiveyksen saumoja, niin semmoisesta kokonaisuudesta, jos saisi hintalapun. 154 ja tässä kuvassa varmaan näkyy kaikki alueet, mitä tässä nyt on tarkoitus tehdä. Niin hinta siitä, kiitos.